sicuro, ti può passare al telefono, se non puoi, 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 se non. Once again then for some more Grand Prix action, where success and failure are separated by fractions of a second, where victories are rescued from the jaws of defeat. It's here that history is made, and we're just about ready to make a little more. Situated just 3 miles from the Georgian border, the 3.6 mile Sochi Autodrome has two notable overtaking opportunities into turn 1 and then turn 13. 18 corners in total here, 12 to the right and 6 to the left, and it's an average lap speed of around 130 miles per hour. Niin, tervetuloa Venäjän Sotsiin. Sotsin rata alkaa pitkällä suoralla, joka on myös radan ensimmäinen DRS-alue. Suoran lopussa kova jarrutus, tämmöiseen oikea vasen mutka yhdistelmään, jonka jälkeen taas pitkä vasen kaasu pohjassa 78 vaihteella, jonka jälkeen 90 oikealle, lyhyt suora, taas 90 oikealle, taas tämmönen suoran pätkä, jonka jälkeen taas 90 oikealle. Näitä on paljon Sotsissa. Sitten vasen 90. Ja taas oikealle. Tässä on Sotsin radan toinen DRS-alue. Ja radalla ei oikeastaan muita ohituspaikkoja ole kuin nämä DRS-jarrutukset. Oikea vasen yhdistelmä, sillä oli. Sitten ehkä radan vaikein kohta, vasen oikea yhdistelmä, ainakin itselle vaikein. Sitten radan kaksi viimeistä mutkaa oikealle ja taas oikealle ja sitten ollaankin taas pääsuoralle. Vainimisen sinne lobbille. No niin, tervetuloa taas tänne seuraavaan Pinguliigaa. Tänään äänessä meikäläinen, eli Puhvelin Maito, ja mukana jälleen kerran Kylis. Morjesta, Kylis. Morjesta, Puhvela, ja hyvää iltaa katsojille myös. No ja tervetuloa kaikille katsojille taas mukaan tänään vuorossa. Siis Venäjän GP, eli Sotsi. Mahtava nähdä, miten meidän uskomattoman urhoolliset kuljettajat selviävät tämän päivän kilpailusta, jolta saadaan invitee. Jos molemmat Hassin poitan tänään podiumia tuon buffalepullon tapsaan, no sehän ihan huonoa tekisi. Kyllä, ihan hyvää tekisi vaan. Sitten olisi lukea Singapore. Okei, vaihdetaan se. Pieni hetki. Tää on tosta vielä toi. Mm-hmm.
saadaan sieltä. Kiitos Kojootti tästä huomiosta, saadaan sieltä. Sieltä tota laitettua hommat kuosiin ja myös tästä tota tökmappia pestiä. Näin saadaan kaikki valmiiksi tästä. Tällä kertaa tänään mukana talomies Likatassu, PK, Joutsu, Apina, Vahalates, Poppa, Tumppe, Jones, Jusfe, Masa, Pekka, Moni, Miiku, Piimäpohja, Kaspe, Komi, Heinillä, Juspeloa, Ripe, Hersi, Persi ja Reiska. Mites, onko Kyliksellä mitään ennakkosuosikkia tämän päivän kisaa? Kyllä mulla on kaksi itse asiassa on, että tietenkin Hersi, Persi, joka se herättää, mutta kyllä mulla on sellainen tunne, että Joutsu voisi olla tänään todella kova. Ellei sitä jos seinää, että katsotaan nyt, mitä kisa tuo tullessa. Jännityksellä tosiaan jäädään odottaa, että kuinka veljet tänään selviytyvät tästä Venäjän radasta. Siellä Liikatassu on lähtenyt nopeille kierrokselle ja otetaan sitä seurantaa. Siinä mentiinkin heti sitten aika raikkaalla kädellä pitkäksi. Ei se mitään. Tästä on hyvä lähteä rakentaa ja itse asiassa PK tästä lähteekin. Ne fanit oli toivonut onboard-kameroita, niin otetaan tästä heti PK sitten onboard-kameraan ja lähdetään seuraamaan, miten kaverilla sujuu kierros. Tästä nää ensimmäinen ei niin tiukka mutka. Tää tullaan varmasti aika kovaa, mutta tässä kurvissa uskoisin, että tässä rytissä jää aika kovaa. Ja sieltä tulee invalid lap time heti ja otetaan siitä sitten apina vaan. Sielläkin on invalid läppi. Late on vielä. Siis late saa ehkä jopa ajan tästä. Katsotaan. Hyvää iltaa Palmukivi. Tervetuloa mukaan. Tässä laten kyydissä on hyvä olla. Se on todettu moneen kertaan. Relussa on mukava penkki ja Massake voittaa, Juspeloa kuolee. Toivotaan, että Juspeloa ei kuole kuitenkaan. Hienoa, että Masa on kova luotto. Racing Point on erittäin vahvaa suorittamista osoittanut tällä kaudella jo. Mielenkiinnolla tosiaan odotetaan. Harmi, siinä Lotelle tulee kans invalid lap time. Seurataan kuitenkin tästä kierros loppuun Loten kanssa. Ja yritetään laittaa tosiaan lisää näitä onboard-kameroita tänään, kun siitä on tullut pyyntöjä, että sitten te halutaisiin nähdä lisää. Niin Juspe kellottaa sieltä Williamsilla nopeamman ajan, mutta Reiska kumoaa sen välittömästi. Eli nopein aika on tällä hetkellä 1.349. Onko se 2.77? Joo, Juspe luo kilaa sinne kakkoseksi juuri 1.35 ja Riisat 35982 ja Komi heillä kellottaa. Koko ajan tulee nopeampaa kierrosaikaa sieltä veljiltä. Hieno nähdä. 134281. Elikkä Miiku on tällä hetkellä kiinni paalupaikassa. Komi heillä toisena 134866. Williamsilla, Skoria Racing Pointilla kylis jossain tuulitunnelissa. Nyt en kyllä tiedä. Tuleeko läpi jotain ääniä vai mikä homma? Siellä kyllä pusikossa suhisee. Hersipäisen kellottaa nyt 1.329, korjaan 1.32528 ja Foppa 1.33516, noin sekunnin hitaampi kuin Hersipersi. Kaspe 1.33651. Joo, laitetaan vähän mikin volyymia pienemmälle, se helpottaisi. Joo, kyllä se varmaan siitä lähtee. Näitä tullaan sitten PK, Joltsu. Joltsu lähti sinne itse asiassa just nopeille kierrokselle. Katsotaan, miten Mercedes tällä radalla paukuttaa, kuinka kovaa se Mercedes kulkee täällä Venäjän maaperällä. Se on tuollainen meikäläisen pleikkari, mikä tykkää vähän uutta, että tässä vieressä näkyy. All right. No se ei se mitään. Näistä selvittää kuitenkin aina. Vähän pienemmälle volyymeen. Toivottavasti kuuluu silti hyvin sinne katsomoonkin ääni.
jos ei kuulu, niin puhut sitä vähän kovempaa. Että... Joo. Joutsulle siinä ikävästi tulee kyllä invalid lap time tällä hetkellä. Ja joten Joutsu ei tästä kierroksesta aikaa saa, mutta kyllä uskoisin, että nyt on puheena, ei suhise enää. Mahtavaa, kiitos. Let's go. Joutsu tässä varmasti kerkiä vielä, tässä on 11,5 minuuttia aikaa ja nopeaa kierrosta ennen kuin lähdetään sitten haistelemaan tunnelmaa, että kuka onkaan tänään sitten kilpailussa nopein kaveri. Siellä tosiaan siis vielä 9 autoa ilman aikaa, mutta toivotaan, että pojat kaikki mahdollisimman moni saisi ajan tässä. Masa on täällä. Tuleekin juuri tässä aivan tuota pikaa tänne päätysuoralle. Katsotaan millaisen ajan Le Massake tästä kellottaa itselleen. Ihan hyvä aika, neljänneksi nopein, 1.33.684. Ja Sivulan poikahan parantaa, kun sika juoksuaan tässä. Mahtava nähdä, kuinka Racing Point tallinsa kera pärjää tässä kilpaurheilun maailmassa. Pekka Moni kellottaa kakkossektorin nopeamman ajan, mutta nyt mentiin kyllä pitkäksi. Harvinaista, että siinä tuhlautui kyllä monta sekuntia aikaa. Kuka on tänään kisan yllättäjä? Kysymys on heitetty sinne, kategorian äänestys on heitetty sinne chatin puolelle ja käykää ihmeessä äänestelemässä ja kertokaa, kuka on päivän yllättäjä tämän päivän kisassa. Siinä Pekka monelle viimeiseen kurviin tulee invalid lap time harmillisesti. Jone se varmasti lähtee tästä. Harvinaisen huono äänestys. Ketä siellä on? Siellä on vaikea. Hersi Persi. Viisi kertaa. Tosta on hyvästä Hersi Persi jokee tänään. No se jää nähtäväksi Hersi, kun katsotaan miten käy. Uskon, että Kaspe on tänään. Kaspe ja Miiku on tänään meikäläisen. Sietäisikin jokee. Kaspe ja Miiku on tänään meikäläisen. Top 2. Uskoisin näin. Hersi-Persi jää kolmanneksi. Makenderi. Hersi-Persi pisti kyllä aika hyvän ajan tiskiin tuossa 1-2-5-2-8. Toivottavasti Hersi-Persi ei ole näkymättömään seinään. Toivotaan näin. Joonesi tulee tässä hyvää kyytiä kyllä. Sitten tullaan tähän pitkälle, lähes suoralle. Kellottaa nopeimman kakkossektorin siinä. Tämä kuinka Alfa pysyy radalla hienosti, näyttää pysyvää. Masa ja Komi on tänään kovassa iskussa, luotto heihin todella kova. Okei, okay. Eli Racing Pointin fanejakin on päässyt paikan päälle, mahtavaa. Katsotaan miten Jonesilla menee nämä viimeiset kurvit tässä. Aika hyvä, ai, siinä ikävästi tuli Williamsin Juspe eteen ja tämä kyllä. Se meni kissaiine sitten. Siitä tuli invalid läpi ja harmillisesti kyllä. Siinä oli meinaa erittäin hyvän näköistä tekemistä Jonesilta. Jonesilta kyllä, että aika ikävästi siinä kyllä kävi. Nyt kävi näin, mutta taas sitten uusi kuljettaja vielä ilman aikaa tällä hetkellä. Sinne meni paalupaikka. No. Ei välttämättä ole pois luettu vielä, kyllä siellä Jonesia tunnetaan kovana kuskina, joten eiköhän tässä nyt tulee penaa. Oliko johti hyvin sanottu? Todella hyvin sanottu. Penaa tulee. Hei, kas sieltä likatassu ilmeisesti just kellotti. Joutsukin painaa ilman aikaa vielä. Kyllä, Joutsu on tossa itse asiassa outlapillä. Elikkä vähän matkaa joudutaan odottelemaan ennen kuin päästään näkemään Joutsun kierros. Tässä näette kuinka lateet sodattelee, kun PK-kapteerin autoa vedetään talliin sieltä. Ja katsokaa kuinka nopeasti nämä kaverit teleporttavat takaisin tähän.
Eipäs näkynytkään. No eipä se mitään. Lähdetään radalle takaisin ja tässä Komi Heinilä itse asiassa nopealla kierroksella justiinsa aivan tuota pikaa. Pekka painaa hirveitä aikoja. Katsotaan Komi Heinilä, pystyykö parantelemaan tällä hetkellä siellä 8. Hieman ehkä hidas oli tuo viimeinen kurvi ja se kyllä varmasti rokotti Komi Heinilä aikaa tässä ja ei pysty parantelemaan ainakaan toistaiseksi. Tästä seurataan, kuinka lujaa kaveri tulee tässä sitten tämän seuraavan kierroksen. Lähtee ilmeisesti haistelemaan heti perään uutta nopeaa kierrosta. Pekka väistää herrasmiesmäisesti siinä juuri näin kuin kuuluu. Pekka Mani kellottaa 12 kovimman ajan tällä hetkellä. 1.36.598 nousee siinä apinavahan likatassu ja Juspen eteen. Kaverit, jolla on jo aika. Komiheillä pitää ilmeisemmin ihan ok vauhtia, mutta siinä tuli ratkaiseva virhe. Täällä Sotsissa tuli erittäin helposti rankkuja, kun ojotaan noista kurveista ja näin kerran Komiheillä tämän nopea kierros menee siihen. Piimäpohja tästä juurikin lähtee nopealle kierrokselle. Otetaan tästä piimäpohja seuraavaksi seurantaa. Jonesi väistää. Ai. Mitäs siinä? Siinä tapahtui kyllä niin sanotusti jotainkin asioita. Jonkinnäköinen aivokatkos tuli näköjään. Tänään on siinä seuraavaksi myös äänestys, kumpi vie Kouvolan herruuden, Pekka Moni vai Apina Vaha. Käykää siimessä äänestämässä. Miiku lähtee tästä juuri nopealle kierrokselle. Seurataan ihmeessä myös Miikun kierros tästä. Mediumi renkaalla Miiku lähtee liikenteeseen tämän päivän kisaan, katsotaan. Ja hyvän näköistä tekemistä näyttäisi olevan. Ja äänestys käy erittäin kiivana tällä hetkellä. Pekka Moni on tällä hetkellä johdossa. Mikä tai kuka on päivän sponsori? Päivän sponsori juomana tänään ihan original Coca-Colaa meikäläisellä lasissa. Toimii aika loistavasti tälleen sunnuntai-iltapäivää. Tai sunnuntai-iltaa niin sanotusti. Toimii erittäin hienosti. Miiko kellottaa kakkosektorille nopeamman sektorin korjaan. Miiku jättää siinä leikin keskelle ja ei lähde edes parantelemaan aikaa. Kerkeä vielä käydä vaihtamassa ilmeisesti renkaat ennen kuin tässä lähenee kyllä kohti loppua tämä aika-ajo. Ja kärjessä Elsipeli, kakkosena Joltsu, kolmantena Foppa, Kaspe, neljäs ja Masa, viides. Kokisi vielä juontajan uudelle aikavyöhykkeelle, kun iltapäivää viettelee. No kyllä siis Venäjällähän on tällä hetkellä ihan erilainen aikavyöhykkeelle kuin teillä siinä Suomessa. Kyllä, näin se vaan menee, Carpaccio. Toivotaan, että ei ole tapsaa lasissa. Sitä en ikinä tiedä. Katsotaan siellä Jonessa ja on nopealla kierroksella juuri. Joo, täällä itsekin katselen just, että jos nyt tulisi kovaa. Kakkosektorille nopein. Kiitos. Plus yksi sulle nokkela huomio, kiitos. Nyt ei ainakaan, siinä tuli virhe, mutta toivotaan, että saa ajan siitä kuitenkin kellotettua vielä itselleen. Ja lähteekö jopa parantelemaan sitä aikaa uudestaan nopealle kierrokselle tässä. Siinä tuli viimeiseen kurviin se tulee se
Ja vähän vaikuttaa siltä, että Jonesi ei enää kerkiä. Jos ei ihan hirveästi. Saattaa keritä vielä yhdelle nopealle. Jos oikein pitää hoppua siinä. Kerkiä, uskon sitä kerkiä hyvin siinä. Viimeisen nopealla talonmies Tumppe on ainakin vielä. Nyt ilmeisesti jompikumpi tai molemmat voi olla jopa pois. Tämän päivän kilpailusta Juspe tulee tässä, kelottaa 19 nopeimman ajan. 1.35.389. Komiheinillä lähtee vielä haistelemaan ilmeisesti nopeimpaa kierrosta. Ripe on pitillä. Ersi Persi ja Joutsu lähtevät ainakin siellä ja tässä lähtee juurikin Foppa. Nopealle. Kaspe on täällä hivenen edellä jo, mutta se... Ai, Jones veti seinään tässä. Näköjään joo, Jones se keskeyttää siinä ja ikävästi Juspe jättää myös leikin kesken sekä Apinan Vaha. Mitäs nyt? Apinan Vaha myös keskeyttää. Siinä meni Fopallakin kierros ja Foppakin jättää leikin kesken. Kaspe tulee tässä juuri kakkossektorin nopein sektori. Onko Ferrari liekki yhtä punainen tänään kuin auto itse? Kuinka syvästi se palaa? Tänään Kaspe kellottaa nopeimman ajan. Hersi Persi keskeyttää. Kaspe kellottaa 1.32.227 ja se oikeuttaa tällä hetkellä palupaikkaan, kun Joutsu on vielä nopealla ja siinä menee Joutsun viimeinen kierros sitten aivan plörinäksi. Masa on vielä nopealla kierroksella. Tuleeko tässä vielä... Ei vittu Joutsu. Tuleeko tässä vielä haastaja? Nyt meni Masallakin siinä vähän pitkäksi, mutta pystyy kuitenkin korjaamaan tilanteen ilman, että siitä tulee lisäsanktioita. Pekka Moni vie tänään Kouvolan Herroiden järjestyksen voittaja. Kojotit sanoisi, että hyvä Kaspe. Just pelaa jättää myös leikin kesken sieltä 10. Katsotaan, pystyykö Racing Point parantelemaan asetelmiaan kisaan lähdettäessä. Erittäin hieno kierros kyllä Kaspelta, pakko antaa siinä. Hersi oli päivän yllättäen, ei ollut paalulla. Kyllä, ei se äänestäs paskaa puhun. Näin on, siellä toinen Racing Point Komiheillä oli poikittain, mutta Masa pystyy väistämään se. Masa tulee ilmeisesti ihan hyvän näköistä tahtia, näyttää tulevan Masa sieltä ja sataa ei pysty parantelemaan siinä aikaansa. Miiku on täällä vielä myös nopealla kierroksella. Viime pohja jättää leikin kesken sieltä 9. Pystyykö Miiku parantelemaan tässä aikaansa? Siinä viime pohkeen autoja. Morjesta vaan McLarenille ohi mennään ja Miiku kellottaa kolmanneksi nopeamman ajan 1.33.349. Uran paras aikaa jo. Näin, Kaspe menee sinne pitstopille vielä ja... Kaspelle paalupoikka tähän kilpailuun. Onnittelut Kaspelle. Mahtava aikaa jo. Saatiin tästä. Ja meikäläisen meillä näppisä ja veti 32.4. Okei. Okay. Tänään, okei. Okay. Ja tässä näette vielä aikainen tulokset, jonka jälkeen meikäläinen tästä sitten kertoo vielä pistetilanteen. Eli tällä hetkellä kuljettajien pistetilanne on seuraava. Kärjessä Hersi Persi 243 pisteellä, kakkosena Jonesi 182 pistettä, kolmantena Kaspe 175 pistettä, Miiku neljäs 133 pistettä, VK-kapteen viides 124 pistettä, siinä viiden kärki, sen jälkeen tulee perässä Foppa, Tumppe, Joltsu, Komiheilä, Masa, Reiska, Juspeloa. Sitten 13 Late, 14 Piimepohja, 15 Apinavaha, 16 Ripe, 17 Likatassu, 18 Talonmies, 19 Juspe ja 20 Pekka Mon.
Kuljettajien pistetilanne näyttää seuraavalta. Kärjessä Alfa Romeo, eli Jones ja Foppa. Pisteitä he ovat kerryttäneet yhteensä 295. Toisena Haas, jossa siis Hersipensi ja Apinavaha 258 pistettä. Kolmantena Ferrari, Kasper ja Juspeloa 220 pistettä. Neljäntenä Racing Point, Masa ja Komiheinillä 158 pistettä. Viidentenä Renault, PK-kapteeni ja Latees 157 pistettä, eli pisteen päässä Racing Pointista. Kuudentena Red Bull Racing, eli Miiku ja Likatassu. He ovat siellä 142 seitsemäntenä McLaren, eli Reiska ja Pimme pohjassa 103 pistettä. Toro Rosso, Tumpe ja Ripe 99 pistettä. Yhdeksäntenä Mercedes, Joltsu ja Pekkamon 87 pistettä. Ja viimeisenä vuoden vähäisimpänä kymmenellä siellä Williams, Talonmies ja Juspe 6 pistettä. Joten siinä siis pistetilanne tällä hetkellä. Ja pistetään tuolta noin piiloon vielä ja pistetään tuonne vielä näkyviin, minkälaisilla renkailla porukka tänään lähtee. Aika paljon näyttäisi olemaan softia, että siellä PK-kapteeni ja Likatassu lähtee mediumilla, muuten softia. Joten mielenkiintoista asetelmista. Pääseekö Renault tänään kuljettajien pisteissä Racing Pointin ohi vai pitääkö Racing Point pintaansa? Tässä siis odotellaan vielä, että kuljettajat saavat renkaat optimilämpötilaa. Hypätään tosta vielä Aspen kypärän kameraan, niin nähdään sitten pientästä tää radan loppuosa. Kierrosta tänään matkataan Venäjällä ja montako safety caria nähdään tänään, se jää arvatukseksi. 3 on ensimmäinen veikkaus. Mä veikkaan, että tänään ajetaan siististi ja mä veikkaan itse, että 2 maksimissa. Mutta se jää nähtäväksi. Herra Laate lähti meikäläisen linjoille ihan selvästi. Karpaatsio puolta oista. Erittäin hyvä veikkaus. Saadaan homma käyntiin. Kyllä, otetaan tosta. Yksi oikea ja 2 virtuaalia. Magenderi 8. Se on jo villi veikkaus. Ja näköjään siellä äänestys onkin nyt juuri käynnissä. Montako safety caria nähdään tänään. Sitten ollaankin valmiina tässä. Odotellaan valot. Ja näin valot savumatta sitten lähdetään renkaat tulvoen liikenteeseen tästä näin. Katsotaan millaisen startin pojat saavat siinä. Kyllä siellä heti siellä kolistellaan ja nyt sitten, nyt mennään. Nyt mennään sitten kova. Nyt on melkein jo punaista lippua voisi heilutella tässä kohtaa. Heti siellä, kiitos ihmisperse vielä subista ja seittikaari otetaan heti radalle. Siellä ainakin Juspeloa, Jones. Juspelo oikaisee aika raikkaalla kädellä siinä. Nyt oli kyllä karmaiseva startti. Hersipersi nousee kärkeen startissa. Kaspe toisena. Foppa kolmas. Masa neljäs. Joltsu viides. Ripe kuudes. Juspe seitsemäs. Apinavaha 8. Nyt oli kyllä erittäin jäätävää meihemiä. Kyllä. Herra siunaaja varjelle näitä kuskeja. Kaikki pääsevät kuitenkin jatkamaan kilpailua, mikä on meikä se ainakin pienoinen yllätys. Mitä sanoo kommentaattori toverimme Kylis? Mä en ollut kyllä edes valmis jotenkin tähän lähtöön. Nyt meni ihan täysin ohi. Olin tosi Joltsun podissa katsomassa, niin siinä se kolisteli vissiin Miikun ja Masankaa peräti vai? Taisi olla Komiheinillä, koska Masa on neljäntenä, niin mä veikkaan, että Komiheinillä. Joo. Magenerin veikkaus. Ei meni ihan täysin ohi, oli semmonen lähtö. Hyvin jäi siipeen radalle, joo kyllä.
Magenderin veikkaus ei varmaan kaukana totuutta tämän perusteella. No ei varmaan jo. Jäätävä startti siinä kyllä saatiin. Heti saadaan safety caria radalle ja hei ja siivotaan vielä eskallakin näitä romuja radalla. Se on varmaankin totta. Oi jollekin tämä. Tämä veikkaus, että tämä muutti aika monen ihmisen mielipidettä tuohon äänestykseen, että niin mitäs sä? Sä olet kaksi vai? Mä sanoin, että kaksi. Oho. Aika villi veikkaus, mutta oli kyllä aika. Teipä sitä tiiä. Loppukisa ajetaan puhtaasti. Joo. Noin puolet autoista lähtee siinä vaihtaa pitstopille. Kyllä, puolet autoista menee pitstopille ja siellä molemmat Mercedekset ainakin. Molemmat McLarenit. Yksi Renaultti. Yksi Ferrari. Varikolla tuli enemmän ruuhkaa kuin Tuurin kyläkaap. Se on Karpatsi ihan totta. Onneksi on kolmen kova koplakäris. Etusiipi on kivempi vaihtaa porukalla. Kyllä. Joo, ensimmäisen Kaspe ja Foppa asia tosiaan kolmen kärki tämän ensimmäisen alun meihemin jälkeen. Toivottavasti kaikki on saanut hengityksen tasantuun tämän jälkeen. Meinaan sinä rytisti ja oikein urakalla. Pätäis tohon Hersi-Persin kyytti. Otetaan tosta Kaspen kyytiä. Katsotaan Kaspe. Mahtavaa, kun jotte kiitoksia klipistä. Siellä on ollut Vetterin autohuollossa ruuhkaa. Ei tuu niin paha mieli porukalle päästään vaihtelemaan siipiin. Kyllä. Kummelia lainatakseni. Yhdessä mennään, yhdessä tehdään, niin kyllä kaikki aikana valmistuu. Se on kyllä näin. Mä oon ainakin ihan sitä mieltä, että tässä voidaan rauhakseen vielä seuraa tosiaan. Safety cardi tuskin tulee sisään vielä tällä kierroksella, että joten jäädään ihastelemaan tässä Kaspen povia. Muistakaa tosiaan ottaa sitten seurantaa Pinguliikka kaikissa sosiaalisen median kanavissa. Nykyään ollaan myös Facebookissa ja Twitterissä ja niin edespäin. Reska pääsee näyttää, miksi äänestettiin päivän urakseksi. 2, 3 ja 5 oli tää lopputulos tässä äänestyksessä, eli kaikki sai 3 ääntä. 2, 3 ja 5 plus siis. Joo, siellä jos Reiskalla on semmonen Carlos Sainz-mainen paikka, että viimeiselle sieltä lähdetään nousee, niin kai saa olla tekemisen meininkiä. Kyllä Reiska tuolta helposti nousi. Top 10. No, vahva luottoa Reiskaan siis tämän päivän kisassa. On. Aina. Siitä rinkulat lämpöiseksi ja rauhakseen mennään edelleen eteenpäin. Oi, muistakaa tosiaan ottaa meikäläisenkin Twitchin haltuun. Herskupe ainakin muistaakseni osas laittaa sen komandin sinne, niin pistä ihmeessä meikäläisen oma Twitchi. Alkaa sinne striimaille silloin tällöin kaikenlaista tavaraa. Mun veikkaa, että jos joku on CS-sä, että safety carin jälkeen kylmillä renkaat suti. Porukalla voi laittaa myös eurojaskut vetään, kukaan ei keskittää tuossa romurallissa. Joo, se on kyllä ihan totta. Hyvin päästiin, kaikki pääsi jatkaan kilpailua ihan ilman isompia vahinkoja. Tai lähinnä isoja henkilövahinkoja, koska se näytti aika rankalta. Ja kiitos Jersku. Kuinka monta pottia täällä nyt mahtuu? Taisi olla talonmies on vissi ainakin pottiin. X näkyy tossa. Joo, talonmies ja sitten olisiko ollut toi Tumppe. Tumppe ainakin, joo. Veikkaan, että samanlainen show tulee uusinta lähdössä. Kommentaattori ja
on tosiaan Kylis, ja Kylikselläkin löytyy toi Twitch-kanava, ja se on Kylis Noob. Ottakaa ihmeessä seurantaa meidän kanavat. Jaaha, sit ollaan valmiita. Let's see what happens. Katsotaan mitä tapahtuu, miten pojat tästä lähtee sitten. Toivotaan, ettei samanlaista shitshowta tuu tästä, kun näin päästään jatkaan kisaa. Ja päästään tohon vaikka PK-kyytiin. Ja nyt on täällä Fopan povissa tällä hetkellä. Joo. Joo, aika. PK ohittaa tyylikkäästi apina vaan siinä. Pientä muikkaria varmaan tulee siellä. Latee siinä joltsun perässä. Ai ai ai, siellä nyt Tumpen auto on ainakin poikittain, ja nyt on myös Pekka Moni poikittain, Piiväpohje on poikittain. Mitä tällainen? Älä, mitä mä sanoin? No nyt ei ollut kuin 3 autoa, aluksi oli kuitenkin 10 autoa, niin tota. No, tästä jatketaan kuitenkin kisaa, ja huomioon lähittää siinä talonmiehen botin juuri, ja Masa on tässä. Meikäläinen hyppäs tuohon Masan poviin. Varoitus liikkeessä, terveisiä, siipiä löytyy kyllä, okei, mahtavaa. Masa tässä neljäntenä. Ehkä isoimpana yllätyksenä näin tällä hetkellä, että Opinavahan on siellä 6, mikä on erittäin hienoa nähdä. Siivistä puhelulla, kun sellaista ei ole vinksi tuunissa. Meillä oli itse asiassa, onkohan mahdollista, että siivet loppuisi kesken? Ei varmaan ole mahdollista, että siivet loppuisi. Toi voi olla, ei se ikinä tiedä. Pemmi, ei ole siivet nyt uunissa vielä, että katsotaan jos tuossa se sitten kisan jälkeen meikäläinen menisi maistelisi vähän siipiä. Reilulla kastikkeella tietenkin. Jos toi erittäin rakas pirjolisa suostuu tänään siipiä laittaa ja ranskalaisia siihen vähän kyytipaisi, niin mikäs sen parempaa? Tähän ainakin Jones ihan hyvin ahdistelee tässä apinavahaa tällä hetkellä. Kyllä. Tulee hyvä skapa kyllä. Varmasti. Ja tällä hetkellä siellä on autoja pitstopilla 8 kappaletta. Joka sunnuntai perinne. Pinguliika ja vinksi. Lokkilei, vink vink. Eikö en suostu jo draataa täällä. No, rakkaudesta laji. Mika taas on tässä siellä 8. Just pelässä siltä 3 sekuntia. Voi nyt on huono emmentä, kun sattuu olemaan vielä pakkasessa. Tässä seurataan tosiaan Jones se, että yrittää tässä apinan vahaa napata kiinni. Apina ajaa kyllä todella hyvin. Kyllä, Helsingissä kellottaa nopeimman 1.37.7.38. Kuten tällä hetkellä huomaatte, Pingolikan chatissa on isoin keskustelu. Tällä hetkellä ei ole itse kisassa, vaan nyt painaa Jones. Kyllä, Jones se painaa siinä ohi. Isoin keskustelu on tällä hetkellä meikäläisen siivissä, mutta ei se mitään meinaa. Tää on ihan hienoa tässä silti seurata samalla Pinguliikan jännittävä osa kilpailua tätä Sotsista. Mahtavaa, että ollaan saatu taas katsojia mukaan tänne seurailemaan, ja itse asiassa Foppa on pienen matkan päässä Kaspesta, siinä yrittää ajaa siinä kovaa kiinni. Meikäläinen hyppää tonne Miikun poviin, ja tässä tosiaan Late on seuraavaksi kohteena. Kierros numero 6 on siis käynnissä. Ja näin Miiku paukuttaa siinä lateisista ohitte. Näyttävästi. Kyllä vain. Jos pelaa 3 sekuntia aikasakkoa, sieltä napsahtaa.
Niku kellotti siihen ykkössektoriin nopeimmana ja... Varmasta meidinkiä tässä tosiaan Miikulla on. Yrittää siinä lateisilta karkuun. Äkkiä sulattelemaan. Katsotaan kuinka Miikulle ei ainakaan kakkosektori tullut nopeinta aikaa, eli ilmeisesti siellä joku muu kuljettaja on ajanut nopeamman kakkosektorin kuin Miiku. Miiku lähestyy tässä talonmiestä juuri, joka on siis potti. Kuten näette, tämä ruksi tuossa talonmiehen nimen oikealla puolella kertoo sen, että kaveri ei ole itse ajamassa. Näin helppo ja tyylikäs ohitus siitä Miikulta. Mahtavasti saatiin pari hienoa ohitusta. Valta pelaa, kun Pirjo-Liisa hoitaa. Hansalle 3 sekuntia aikaisin just pelaa kerrottaa nopeamman näin 1.37.232. Taas se just pelaa tulee siinä ihan Miikun perässä kiinni hyvällä meiningillä niin sanotusti ja... Sieltä otti joltsusti ja meni tossa hapinan ohi. Joo. Siinä onkin seuraavaksi tumpen potti edessä, mutta se ei aiheuta suurempia ongelmia kummallekaan. Tumpen potti on siellä 20, mutta ilmeisesti siellä kierroksella päästään jo ohi. Joo, kyllä. Ei täällä bänditreenejä vielä. Eikä ne laittaa sitten mikkiä mutelle, kun periaalissa rupee touhuaan tossa ylimääräisten. Juspe tässä. Likatassun imussa. Tyylillä on. Siinä mentiin, molemmilla meni pikkusen pitkäksi. Ei meinaa mitään. Tai pystyykö Likatassu haastelemaan? Päätä tästä on onboard-kameraa ja... Juspe näyttää hyvät linjat. Joo, oli kyllä tosi hyvät linjat molemmilla siinä. Päätä seuraavaksi tuonne Jonesi. Ottaa tässä PK:ta kiinni juuri kovaa vauhtia ja... No. Vaihtelee Likatassu aika nopeasti korkealle vaihtelee, että auto hyytyy tossa. No, tässä juuri on ensin erittäin tyylikäs ohitus PK-kapteelista. Pääseekö PK sisäkurviin siitä? Ei aivan pääse, ja se pystyy pitämään sijoituksen. Tyylikäs ohitus. Meettekö tässä pelissä pelaa vielä kauden vai meilettekö uudessa laitolla? Mä veikkaisin, että seuraava kausi on sitten 2020. Formula 2020 sitten, että mutta tietysti en osaa varmaksi sanoa, koska mulle ei ole tietoa kantautunut ainakaan itselle vielä korviin. Mutta uskoisin ainakin, että vähän tulisi liian kiire pelata kausi tässä ja sitten kaikkien pitäisi hommata toi uusi sen jälkeen. Katsotaan. Alfa tiikistä tänään kyllä. Kojotti voisi laaja. Okei, sun pitää pistää Pingoliikan Instagramiin direct message, niin saadaan siihen uusia kuskeja sinne sinne hakemukset sitten. Komiheilla 3 sekuntia aikasakkoa ja Masa on siis siellä 4, Komiheilla siellä 15. Joo, ensi peli. Alright. Siellä aikasakka paukkuu Latelle ja Fopalle molemmille. Jonesilla menee siinä aika pitkäksi. Ei meinaa mitään. PK on tässä hyvin imussa. Hyvin tulee tässä PK imussa ja just pelle 3 sekuntia sieltä DRS yrittää ulkokautta, mutta ei pääse vielä aivan ohi siinä. Hyvää haastoa kuitenkin siinä oli havaittavissa.
Masa on siinä 5 sekunnin päässä Jonesista. Kaspela pari sekuntia. Joutsu tässä aivan PK ja Jonesin perässä kiinni myös. Vähän pitkäksi, mutta pystyy kuitenkin pitämään auto hallussa. Aika kovaa saa kyllä nyt Joutsu paukuttaa meneen, että saa nämä pojat tästä kiinni. Apina vähän siellä yleisessä yksinäisyydessä ajelee rauhakseen eteenpäin. Erot on päässyt hieman kasvamaan ja ilman kolareita toistaiseksi menty vähän aikaa. Kierros numero 10 käynnissä. Ja siinä hieman ohikastaa taas, mutta päästiin kuitenkin hyvin jatkaa. Tässä voi tulla tai kehkeitä kyllä hyvät väännöt tässä PK, Masa ja Jonesin kanssa. Ei ole Joltsukaan vissi hirveän kauan. Ilmeisesti toi on, jos mä en ihan väärin ymmärrä, niin toi on komiheiden auto, mikä siinä on. Ei, on se Masa, on se Masa siinä. Itse asiassa meikäläisillä varmaan vissiin vähän lagaa toi ero, koska se näyttää, että se olisi 5 sekuntia Jonesin ja Masan välillä. Joo. Joo, nyt se päivitti ainakin. Että Masalla on... Ei, kun se on sekunti. Joo, totta. Joo, meikäläinen katsoi väärin. Masa tulee sinne itse asiassa juuri pitstopille ja menettää sijoituksensa näin. PK:lle ja Jonesille. Seurataan Racing Pointin pitstoppi. Mediumi rinkulat alle ja taas mennään. Uutta etusiipeä tuli myös Masalle sinne. Apinava tulee myös pitstopille sieltä. Uutta siipeä vaihteeksi, joo. Ei ollut kome heillä käyttänyt kaikkia siipiä, joten Masallekin riitti sieltä vielä yksi ylimääräinen. Mahtavaa. Hyvä näin. Kyllä. PK Jonesi on tässä ihan hyvin. Joltsu siinä suhteellisen lähellä kuitenkin. Aika sakkoja siellä ropisee pojille. Myös kilpailujohtaja Hersi Persi nappaa sieltä itselleen 3 sekuntia. Kaspe siinä pari sekunnin päässä. Foppa kolmantena. Jones PK 4-5. Menee varikolle. Joo. Joutsu 6. Likatassu tässä 7. Reiskarosut hienosti 8. jo. Ja siinä seuraavaksi Likatassu on jo tähtäimessä. Meikähän taisi kolla sieltä, että top 10 tulee nopeasti. Kyllä Jonesi tuli myös varikolle. Kuka sieltä tuli varikolle? Jonesi. Jonesi, Kaspe, Foppa varikolla. Ai ai, siellä on molemmat Alfa Romeot samaan aikaan, joten tässä saattaa kehkeytyä pientä odottelun tynkää sitten pojille. Kyllä Foppa sieltä aika hyvin pääsi itse asiassa edestä. Okei. Hieno kuulla. Jones se vaihtaa siipeä tässä kanssa ja uudet renkaat. Sieltä tulee Reiska, hieno ohitus, sitä Reiska nousee siellä 6. Masa nousi siinä just kans sijoituksen pari. Pitstopilla olevat kaverit joutuu luovuttamaan sijoituksensa Masalle ja Miiku täällä siellä 10. Juus pelaa siellä 11 tässä. Apina vaan 12 tällä hetkellä. Lateets 13. Rauhakseen saa myös latea, jolla itse asiassa komi heillä on siinä aika lähellä, joten tässä saattaa seurata vähän aikaa tätä, miten Racing Point pysyy tässä rellun pippanan perässä.
vähän meni koomiehen näkyä pitkäksi siinä. Veikkaisin, että varoitus ainakin tulee. Joutsulle 3 sekuntia. Koomi siinä yrittää vahvasti pysyä kuitenkin. Laten perässä. Joutsu painaa täällä PK:sta ohi. Hersi Persi on pitstopilla juuri. Sieltä pääsee PK. Joutsu ja PK pääsee ainakin Hersi Persistä ohi. Hersi Persi tulee siihen kolmelle siellä ja Komi Heili lähtee ohittamaan siinä. Laatteja aloittaa siinä Harri Rengalle. Vähän menee Komilla pitkäksi. Pääseekö siihen kuitenkin eteen? Pääsee. Hieno ohitus Komi Heililältä siinä. Sitten Late lähteekin siinä ajan takaa heti Komi Heilillä. Ripe ja Juspe tässä vääntävät sieltä 15-16. Ripellä Haaritalla, Juspella softit. Juspella tuoreet softit ja Ripellä vanhat 7-kerrosta vanhat haarit. Ja aika lähellä siinä oli, ettei perään ajo tullut, mutta Juspe pääsee tässä DRS-alueella sitten haistelemaan ohitusta. Ja siinä aika pientä kontaktia ehkä jopa havaittavissa. Juspe hakee sisäkurvista paikan, jarruttaa ja näin tyyli puhtaasti mennään siitä ohi. Erittäin hienoa työskentelyä Juspelta Williamsin ratissa. Mahtava ohitus siinä. Pakko antaa iso piste tässä kaverille. Piimapohja täällä siellä 17. Pekka, mulla on ikävästi hieman jäänyt tästä muusta porukasta. Se täällä, se painelee. Hersi Persi just painelee kierroksella ohi tässä. Kyllä. Just kun otin tuon Pekan povin tuohon käyttöön ja kattelin kanssa, että Hersi siinä painoi just ohi. Täällä on mies, että umppasi spotteja tänään. Kilpailun kärsijä Kai Oltsu ja PK tosiaan sinne ihan. Aika vanhat renkaat alkaa olla. Pekka tuu pois, että siellä kisa menossa. No. Likatassu siellä varikolla tällä hetkellä vaihtamassa mediuminsa pois. Viitsivit. Täällä tullaan sitten Tumpen potista jo ohi. Joo, täällä se. Aika kivasti hidastelee. Ai, siinä joutuu molemmat vähän jarrutteleen enemmänkin. Ja siitä ehkä hienoinen etu Joltsulle kuitenkin tulee tässä. Joo, pieni etu kyllä. Katsotaan milloin herrat päättää lähteä varikolle, sit vaihtaa vähän renkästä. Kyllä siellä PK:lla 13 kerrasta vanhat mediumit ja Joltsulla 12 kerrasta vanhat mediumit. Joltsuhan siinä alkuun taisi käydä uuden siiven hakemassa, kun meni heti lähdössä. Saattoi mennä lähdössä. Siinä lähdössä jotain pientä vissiin tapahtuikin, mutta joo, kyllä siihen pientä kontaktia oli kaikille, mutta kyllä. Puolivälin Crowvikin on pahemmin kolissu. Puolivälin Crowvi on saavutettu kilpailusta ja kaikki kuljettajat toistaiseksi vielä mukana, mikä on erittäin hieno asia. Kyllä. Ja Hersi Persikin on päässyt aika hyviä tähän mukaan selvästi. Joo, siinä on tässä itse asiassa tämä Hersi Persi. Ehkä mä tässä katsoo vähän Hersi Persin meno. Kaspekaan kaukana on. Saa DRS siinä päälle ja PK ainakin lähtee ilmeisesti hakemaan ohitusta. Joutsu otti sisäkurvin siitä. PK ja pääsee. PK:lta erittäin hieno tyylikäs ohitus siinä. Nyt on Hersi ja Joutsu todella lähellä. Kyllä, Hersi pääsee siitä kuitenkin kuittaamaan sijoituksen. Kyllä. Pekka on vähän raasuja. No ei kai. Eiköhän Hersi Persi painet tästä PK:nkin ohi kohtaan. Ehkä on tulevaisuuden nopein kuski. Taas tähän Joltsun pomiin sitten ja katsotaan tässä kuinka Joltsu pystyy haastamaan Hersi Persiä. Kaspekin on ihan perässä, tästä tulee hyvää. Tässä on erittäin hyvä kyllä. Parit seuraavat läppiään. Niin. Kyllä. Pekka nousee vielä voittoon. No, virtual safety cardi tulee sieltä
ilmeisesti latelle sille jotain happeningia on tapahtunut, mutta tässä tosiaan 4 autoa kärjestä, niin aivan mahtavaa kilpailua tällä hetkellä. Nyt on se puolta safety car ja sieltä tulee PK ja Joutsu molemmat ja Hersi Persi ja Kaspe hyppäävät. Drive-thru penalti Juspelle tulee ainakin sieltä. Mersulta nopea bitch-stoppi oli ainakin. Joo, Foppa nousee kolmanneksi. Sieltä vaihdettiin Joutsu ja... Sieltä saako Joutsu pidetty kolmas? Eikö nelos? Ei, Joutsu ja PK otti siinä molemmat softit alle. Reiskat nousee neljänneksi täällä. Masa viides. Joutsu nousee siinä kuudenneksi juuri Jonasen eteen. Pääsee parikolta. Reiska on kyllä tehnyt erittäin hienoa nousua. Pakko nostaa iso hattu Reiskalle kyllä. Sieltä 20. Tosiaan sen alkurytäkän jälkeen niin noussut sinne neljännelle sijalle. Eli kyllä tässä aika uskomatonta suoritusta tämä jätkä harrastaa kyllä tällä hetkellä. Valitettavasti tämä aika vanhalla renkailla Reiska. Että tossa 14 läppi on painanut. Ehti kohta varmaan täytyy mennä. Kyllä mä veikkaan se ainakin sinne. Kyllä mä oon varikolla. Kympi hujakoille. Päivän alfa meillä paljon, että menee kyllä Reiskalle. Joo, toistaiseksi ainakin siis. PK kuittaa sieltä 3 sekuntia, kun sakko sieltä 8. Tällä hetkellä kyllä siis Reiska on ehdottomasti kilpailun alfa ollut tänään. Hersi Persi kellottaa 1.36.7, 9.2 tarraakin lisäpisteeseen. Reiska on siinä todella lähellä Masaa. Apina tappelee Botin kanssa, paineli ohi siihen. Masa siis päässyt Reiskasta ohi. Tapahtumarikas Sotsi on kyllä tässä pikkuhiljaa kääntymässä loppupuolelle. Ja tää tapahtuu marikas Sotsi tosiaan ja... Tää on taas talonmiehen botti. Hersi Persi edessä, mutta... Niin ongelmia tuolta. Juspe siellä varikolla tällä hetkellä ja sataan, tuleeko Reiska tästä varikolle vai jatkaako vielä? Kyllä Reiska kuulee vaan varikolle. Kyllä. Tulikin rupesi olemaan jo 15 läppiä painoa vittu renkailla. Kyllä. Kovaa. Tsekataan tästä samalla Reiska. Joutsu kiilaa nopeammalle kylkeen kiinni 1.36.5.7.0 ja tsekataan McLarenin varikkokäynti tässä. Softitalle nopeasti liikenteeseen, erittäin hyvä pitstoppi siinä. Katsotaan riittääkö se. Miiku kans softitalle. Joo, Miiku tulikin siinä perässä. Just pelaa täältä kurevaa juuri. Reiska pääseekö siitä? Nyt on tiukka. Ei taida päästä kyllä. Ei kyllä, just pelaa pääsee siinä. Jep. Juuri ja juuri. Reiskan eteen ja... Joutui Juspekin painaa kyllä kohta tosta teistä varikolle, että Reima saa siitä yhdessä ja itselleen nostettua ja... Kyllä. Joutsu ja Masa vääntävät täällä sieltä 4 ja 5 tällä hetkellä.
kyllä. Meillä on noussut 12 siellä. Mä pidän vähän siellä 10, jotenkin pisteessä ollaan vielä kiinni. Masala menee siinä vähän pitkäksi, Joutsu pääsee kuittaamaan sijoituksen itselleen. Masa kuitenkin antaa siinä ihan hyvää vastusta, kuitenkin toistaiseksi ainakin vielä. Joutsulla tosiaan soft talla ja Masala medium, sitten vahva veikkauksen, niin että Joutsu tästä päästelee karkuun. Masala 8 kerrasta vanhat mediumit alla. Mutta pääseekö Masa siihen ihoon kiinni nyt tässä DRS-alueella. Takasiipi auki, siinä lähestytään. Kyllä, ja lähtee hakemaan. Erittäin niukasti Masa, ja meneekö vähän pitkäksi? Ei mene paljoa, mutta Masa ei, pääsee ei, kyllä kuittaamaan. Siitä. Sieltä lähtee ainakin Joutsulla siipi vissiin tuossa irti. Ei verratti kontaktiin. Joo, siipen palanen näköjään. Masan kanssa. Joutsu saa tästä kyllä sisäkurvin itselleen. Masa kuittaa siihen kyllä välittömästi kiinni. Ja on hyvä vääntö. Erittäin hyvä vääntö tässä justiinsa Mercedes ja Racing Pointin välillä. Seurataan kuitenkin aktiivisesti edelleen tätä kamppailua. Tässä voi tapahtua aivan mitä tahansa. Talomiehen botti. Meillä talomiehen botti tuo sekadi. Siitä molemmat pääsee tyyli puhtaasti ohi. Kyllä. Ei isompia ongelmia. Molemmilla vähän pitkäksi menee, siinä ei haittaa menoa. Jonesi vielä siihen samaan peesiin on päässyt mukaan, joten tässä saadaan vielä kans hyvää vääntöä. Kyllä. Joutsulla vähän pitkäksi siinä. Nappaa sitä aikasakon itselleen 3 sekuntia. Ja olen siellä hyvin siinä imussa mukana. Joutsu saa tässä ohituspaikan ja käyttää sen välittömästi hyväkseen. DRS-alueella takasiipi auki ja vetoja vaan. Masa kuitenkin ei kuitenkaan jätä leikkiä siihen, vaan lähtee edelleen haastamaan. Miiko kellottaa nopeamman 1.35.039. Sen aivan väärin nähnyt. Tähän väliin sopisi kappale Sepi Kumpulainen ja armotonta menoa. Valla mainiosti. Jones, sekin on tosi lähellä ja täältä tulee itse asiassa PK:kin. Pääsee kyllä varmaan aika hyvin tähän kahinaan mukaan, että tässä on tää 4 porukka. Tässä on kyllä seurattavaa yllin kylli. Eikä näin nyppäs tohon Jonesin kameraan mukaan ja aivan siinä masanimussa. Tällä hetkellä aivan täysin masanimussa. Pekka Mona aiheuttaa sillä myös hämmennystä, ajaa hieman pitkäksi. Samassa mutkassa kuin viimeiskin jossain kohtaa oli. Kyllä. Ja sieltä joutuu Pekka ottaa niin 3 sekuntia aikasakkoa, joten se vähän joutuu siinä väistämään Pekkaa. Mutta pääsee kuitenkin vielä tähän. Marikolle on. Tässä PK on povia seuraa, niin pääsee siinä varmasti DRS-alueella hyvin Jonesen imuun. Foppa on saanut aika rauhassa ajella täällä. Joo, siinä on 12 sekuntia Kaspea ja 10 sekuntia Joltsua, joten kolmas sija on kyllä tyylitelty tällä hetkellä, jos sillä tavalla no, miettii. Varmat näyttää, kyllä. Likatassu nousee komeenilla varikolla, niin likatassu nousee ainakin sitä komeenilla noihin. PK tässä yrittää edelleenkin pyristellä Jonesseen ja Masan perässä. Näin on. Kaikki autot mahtuvat siis 3 sekunnin sisään, joten ero ei ole suuri.
Reiska tällä hetkellä kahdeksantena. Komeilla putoaa siellä kyllä nyt siellä 15 jo, että sieltä on jo hankalampi lähteä nousemaan. Tuoneet softit alle ja taas mennään. PK Jones Masa tässä erittäin hyvää vääntöä keskenään. Joutsu päässyt karkaamaan sekunnin päähän Masasta, joka on siis viidentenä tällä hetkellä. Pekka ei hanaa nyt. Ne ilmeisesti PK sai DRS:n vielä käyttöönsä ja Masa ja Jones siinä hyvässä päännössä, erittäin hyvässä päännössä tässä ottaa tällaista vähän erilaista kuvakulmaa tähän Masalle 3 sekunnin aikansa, kun tulee sieltä pienimuotoista oikaisusta ja myös Joutsu on pudonnut. Joutsulle en tiedä, onko siellä tapahtunut jonkinnäköinen virhe vai mitä. Mutta kyllä Joutsu on siinä erittäin lähellä myös sitä kolmikkoa. Joten tästä porukasta saatiin heti kerran heitolla nelikko, joka kamppailee sieltä 4-7. Mitenkä näkyykö sulla noin rankot jossain niin ilmoituksena? Mulla menee ainakin koko ajan ohi. Siis se tulee alas ja sitten startissa sä näet ne. Okei. Niin joo, sieltä näkee sitten erikseen tiettyviä. Ja vois vähän itse asiassa katsoa, kun sä pääset kattoon. Niin... mä voin käydä katsomassa. Minkälaisia rankkuja siellä on porukalla jaettu? Täällä näyttää, että Ripellä olisi 5 sekkaa tai penalttia. Komilla on 5, Pekolla on 5, Talomiehellä 5, Reiskalla on 5, Tumpeella 5. Tää väittää kyllä, että Hersillä on tota pelkkä warning. Eikö sä puhunut aikaisemmin, että sillä olisi tullut? Joo, ja sille tuli äskenkin tossa just 3 sekuntia. Mä en tiedä, onko tää päivittänyt näitä. Okei. Omasta mielestä ainakin Hersillä mun mielestä on. PK tulee siinä erittäin hyvin Jonesesta juuri ohi. Eiku joo, sori, mä katsoin väärin. Mä luulin, että tässä näkyy jokaisen erikseen, mutta tässä on läpille. Ai, siinä lähti PK:n auto. Nyt PK putoaa Jonesta, siinä tuli Masan kanssa pienimuotoinen kontakti ja Jones ei pääse ilmaiseksi kiinni sijaan 5. PK pääsee siitä jatkamaan. Reitka tulee tällä hetken matkan päässä, mutta PK putoaa siellä 7. Masan kanssa siinä pieni kontakti kurvista ulos tullessa. Ja siinä PK:n auto sitten sanoo, että mortonki ja jatkaa matkaa kohti Sotsin seinää. Harmittava tilanne, erittäin harmittava. Ei toimi tämmöistä toivu kellekään. Se oli erittäin hyvää kamppailua. Ja... no pääsee, ettei joutunut keskeyttämään. Vielä jonkinmoisia saumoja vielä. 23 kertaa takana ja kaikki vielä mukana kisassa, uskotteko kotona? Taisi PK:lla tippua siipikin, saatto olla. Joo, kyllä tässä nyt kierros numero 24 lähtee tosiaan käyntiin. No joo, siis talomies ja Tumppe on potteja tänään, mutta siis silti kaikki on niinku mukana näistä tässä skabassa, mikä on erittäin hienoa. Seurataan tosiaan aktiivisesti tämän Masa ja Jonesin vääntöä. PK on kyllä harmittavasti. Tää on kyllä hyvä. Joo, harmi, että PK nyt jäi tosta ja menee varikolle. Joo, siihen siipi meni niinku... damage tuli selvästi. Ei itsellä ohje nähnyt. Niinku Lagnarosta se sanoi, että siellä tosiaan taisi tulla siipeä jotain vaurioa, niin PK tosiaan joutuu siiven vaihtoon ja nyt sieltä nousee Reiska ja Miku ainakin ohi. Opinavahalla on vielä hetken matka. Ja Pekka Moni on täällä Kaspen tukkeena. Toistaiseksi siis puoli toista on ollut safety car, eli yksi virtual safety car ja yksi normaali safety car siellä on ollut heti ensimmäisellä kierroksella. 99 seuraa täynnä. Jossa olisi hienoa saada kyllä 100 seuraajaa täyteen tämän striimin aikana, se olisi aivan mahtavaa. Pekka on testikuljettaja, siellä vaan haetaan oikeat säädöt tuleviin kisoihin, arvokasta työtä. No,
Se on sitten. Vähän tähän oikeastaan voi kommentoida yhtään mitään. Siinä Jones, Masa ja Joltsu tällä hetkellä vääntää tästä sieltä 4, 5 ja 6 aivan peräkanaa. Tämä on kyllä helposti mielenkiintoiset tähän kisan loppuun. Kyllä. Tuolla on Heerisellä ja Kasvelakin sen verran eroa. Ja... jos jollain on siellä tosiaan vielä seurausnappia painamatta, niin painakaa ihmeessä, saadaan 100 seuraajaa täyteen. Joo, ehdottomasti kyllä. Tässä erittäin hyvää vääntöä vielä on. Jos ette ole seurannut, niin jollekin kaverille linkkejä, käsket tulla katsomaan ja seuraamaan. Totta, totta. Päätää painaa Jonessa Joltsusta, oi kyllä. Käydään tässä nyt vielä sitten tosiaan, mitä tässä nyt on. Pitkäksi menee Jonesilla sieltä. Tässä on tosiaan tota... Hersipäisen kisan kärjessä Kaspe toisena. Foppa kolmantena, Jones neljäntenä, Joltsu viidentenä, Masa kuudes. Tässä tämä kolmen auton rynkelmä on erittäin jännittävää seurattavaa. Viiku seitsemäs, Roussut Reiskanohi juuri, kahdeksantena Reiska, yhdeksäs Apinavaa, PK-kapten kymmenentenä. Mikatassu 11, Piimepohja 12, Juspelo 13, Komeenilä 14, Ripe 15, Late 16, Juspe 17 ja Pekkamon 18. Talomies ja Tumppe siis potteja 19 ja 20 on niillä sijoitukset, joita sitten Helsipäisi toiseksi viimeiselle kierrokselle juuri lähtee. Joltsupä... Joltsu aika terkeästi ohi tuosta otti. Mutkan suoreksi. Joltsulle 5 sekuntia aikasakkoa tästä hyvästä. Hashtag go haas. En tiedä, minkä takia tuommoista tekee. Niin. No tähän me ei voida vaikuttaa millään tavalla. Onko tietoinen, että oli varaa ottaa se 5 sekkaa sitten, että jos Jonessillakin on. Mä rohkeinen epäläs ja Joutsu on aika semmoinen rangaistusherkkä kaveri, että... Niin. Jones, se on kyllä tämmöinen varma tekijä, että... Alfa ottaa sitten helvetin kovaa tekemistä, että kolmas ja vitossia niin kuin tällä hetkellä. Kyllä Alfa tulee kasvattamaan sarjan johtoonsa ja... Renault tällä hetkellä tosiaan siis on jäämässä Racing Pointin taakse. Toistaiseksi ainakin. Go Haas, maksettu kommentti. Noutsu yrittää siinä kaikin keinoin pyrkiä karkuun, minkä kerkiää. Ja aivan tuota pikaa tästä hypätäänkin. Meikäläisen kamerakuvakulmasta hypätään Hersi Persin povi, joka johtaa kilpailua. Siis se lähtee tästä viimeiselle kierrokselle ja tuttuun tyyliin johtajan viimeinen kierros kuvataan suorana teille sinne kotikatsomoihin. Ja 100 seuraajaa on tullut täyteen. Kiitoksia. Pinguliiga kiittää erittäin paljon tästä. Let's go. Mahtavaa, teitä on kertynyt hieno joukko faneja ja erittäin mahtavaa saada 100 seuraajaa täyteen ja laas yksi rajapyykki Pinguliigalle lisää. Lisää siellä on saavutettu. Iso kiitos kaikille seuraajille, faneille, subaajille. Mahtavaa. Ennen kaikkea katsojille. Katsojat ovat olleet kyllä mahtavaa, että olette tullut taas sankoin joukoin katsomaan. Claire Williamsilta tarvittaisi pientä lisäpanosta, kyllä, se on ihan totta. Jos pelon auto siellä. Komiheillä siellä 14. Pekka mä vois vaihtaa. Ja siinä osuu Joltsu ja ai. Jonessi täällä pisi ja Masa tuli vielä. Voi. Tämä oli harmillinen. Siinä tapahtuu asioita siellä. Toisessa. Osu Joltsu siinä. Kyllä. On laki. Harmittavasti siinä tosiaan nyt. Tässä loppumetreillä tapahtuu vielä viimeisellä kierroksella. Kun tästä saadaan Helsi Persi maalilinja yli. Katsotaan kuinka paljon sakkoja on, ratkaiseeko voitto. Kaspe tulee sieltä maaliin aivan tuota pikaa. Näin Helsi Persi on kilpailun voittaja.
Foppa tulee tässä kolmantena. Aika varmaan tekemistä oli kyllä Hersiltä tänään. Joo, molemmilta. Hersiltä ja Kaspalta erittäin hyvä kilpailu tänään. Erittäin varmaan tekemistä molemmilta. Pakko arvostaa kyllä. Niin kyllä Foppaltakin vielä. Joo, Foppa varmaan siitä kolmosia. Joutsukurvaneen tästä ja ottaa siitä näin itselleen sijaan 14-taiseksi. Juones tulee tässä siellä 5. Oi V, Kaspe ei voittanut. Joutsu pysyy neljäntenä, johon Juones 5, Masa 6, Miiku 7. Miiku pääsi siihen vielä hyvin imuun mukaan. Ja Reiskaa, 96 tulee 8. Päivän Alfa. Alfa-palkinto kyllä ehdottomasti Päivän Reiska. Päivän Alfa ihan ehdottomasti. Ei kahta saa. Ei todellakaan. PK-kapteen tulee tässä. Ja apina tulee 10. Vissiin näillä näkymiä ainakin, että yksi piste sieltä Haasille kuitenkin. Vielä apinankin puolesta. Kyllä on erittäin, erittäin tyylikäs ja muuten mukava kilpailu. Rauhallinen kilpailu. Alku ei ollut sitä kauneita, mutta näin tässä tullaan vielä. Saadaan lopukin kilpailijat maaliin. Alku oli silkkaa seksi. Alussa oli kyllä niin kuin ainekset ihan kaikkeen. Mutta kyllä, ja, mutta puolitoista. Mahtava kisa saatiin. Puolitoista safety cardia oli tänään päivän sana. Siinä voittajat saa vielä palkinnot itselleen. Saa pistää kaappi. Wreckfest 2019. Sitten odotellaan, että otetaanko sieltä Hersiperi sitten voittaa haastatteluun vai? Joo, Hersiperi tulee ihan juuri. Selvä. Eli kilpailun voittaa Hersiperi, kakkosena Kaspe, kolmantena Foppa, siinä kolmen kärki, neljäntenä Joltsu, viides Jones, Vasa 6, Miiku 7, Reiska 10, PK-kapteeni 9 ja Apina Vaha 10. Ja siitä Haasille vielä viimeinen lisäpiste Apina Vahan toimesta. Piimäpohja 11, Likatassu 12, Komehelillä 13, Ripe 14, Juspeloa 15, Latees 16, Juspe 17 ja Pekkaamon 18, ja Talomies ja Tumppe tosiaan potteina sieltä 19 ja 20, ja näin saadaan myös kilpailuvoittaja Hersiperi tänään haastatteluun, joten tervetuloa Hersipersille haastatteluun ja onnittelut voitosta. Kiitos. Miten sä itse näit, tuossa alussa oli pientä meihemiä ja katsojat oli aivan innoissaan täällä, että heti siellä tapahtui ja rytisee ja odotettiin oikein, että tässä tulee niin kuin ihan helvetillinen kilpailu, että miten sä itse näit ton alu ja ton kilpailu muuta? Mä en kyllä sitä alusta nähnyt mitään. Kauhean huuta siellä oli ja syytäksiä lenteli puolijas toisiin ja näin, mutta siitä oliko tyyli mä, Foppa, Kaspe oltiin sinne jo pidemmällä vai miten? Ainakin mä ja Kaspe oltiin siinä ihan rauhassa. Ja sitten Hersipersi nokkelana tuli safety guardin nopeasti työnsi nokan Kaspen eteen, että se voi olla, että se ratkaisi aika paljon, että mä pääsin safety guardille ennen sitä jonoon. Kyllä. Kyllä Kaspelta tosi hyvä vääntö kans, että me oltiin koko ajan oli niinku erot, välillä meni mulle ja välillä silleen. Ja kyllä. Sitten mä sain toisen penaltin, niin mä olin, että nyt mä hävisin. Mutta joo, sitten Kaspekin näköjään oli ottanut vielä yhden penaltin. Siitä mä vähän tässä jännittelin omassa päässäni, kun katselin, että sait sieltä penalttia. Oli kyllä tosi hyvä vääntö Kaspen kanssa. Sitten siellä ensi viikon loppuna olisi Suzuka vuorossa. Milläs eväällä sinne? Se on kyllä tekninen rata. Vähän SS kiemurellaan ja näin, että se on kyllä jo tekninen rata, mutta tämä on ihan hauska. Siinä on semmoinen hyvä flow. Eikä taitoa löydy kuitenkin. Tämä on sitten helppo homma. Toivotaan ainakin. Kyllä. Sitten tässä saavutettiin tänään iso merkkipaalu Pinguliigan toimesta. 100 seuraajaa on tullut täyteen. Tällä hetkellä seuraajia 102. Haluatko sanoa jotain katsojille ja seuraajille ja subaille? Kiitos kaikille rakkaille faneille. Joka ikiselle. Ja erityiskiitokset Kutistuuttalle ja Jerskulle, kun aina kannustaa Hersipersi. Tänään Kutistuutta oli Team Apina Vahassa, mutta sillä nyt ei ole sitten Mä huomasin, mutta se on niinku Haasin puolella kyllä. No niin, selvä homma. Mutta mä en kyllä
mutta mä en kyllä tiedä, että miten joku haluaa olla Apinavahan puolella. Se ei ole muuta kuin pettymyksiä. Ja tänään... Vähän kuin Ilvestä. Mitäs mieltä sä oot siitä, että Apinavaha otti tänään yhden lisäpisteen Haasille? Kaikki mitä siltä kaverilta saa, niin se on plussa. Selvä. Eiköhän näillä puheilla ja näillä mennä eteenpäin. Ja Japanin Suzuka ensi viikon loppuna. Ja kiitoksia Hersi-Persille ja onnittelut vielä voitosta. Kiitos, kiitos. Ja kiitoksia myös Kylikselle. Oli mahtavaa olla taas Äijän kanssa studiossa. Kiitos, kiitos, kiitos sulle ja kiitos. Kiitos faneille ja tietenkin myös kuskeille. Kiitos kuskeille, kiitos faneille. Kiitoksia kaikille. Meikäläinen kiittää ja kuittaa. Ja toivottavasti Pirjo Liisa on laittanut hyvät siivet tänään uuniin. Se on moritonki! Moritonki!